Mikä venlasta on sirkuksessa hauska? Kipeillä kankaa. Kipeillä kankaa? Niin. Hmm. Oota, veikka. Onks kiva seistä iskän harteilla? Tykkääksä renkaista? Tykkää. Joo. Ja trapetsista? Kangas. Kaikista kivainta on itse selvittäminen. Ehkä. Ja se, että joka kerta oppii kuitenkin jotain uutta. Aina tulee uusia juttuja ja tietysti ne ihmiset siellä. Hei! Sammakko! Eikö Rubikonna? Oho. No mun mielestä on mukavin tuolla niinku Venlan kanssa siellä. Ja oppii Venlankaan niitä temppuja ja tehdä niitä yhdessä. Se on niinku laatuaikaa. Kattokaa mun kivastukset. Ja kyllä siinä itsekin vähän puuskuttaa välillä. Et onhan se kiva, sitten kiva, kun Venla oppii, niin silloin niinku sellainen smiley päälle. Niin, mä aloitin silloin 8-9 vanhana yksipyöräsjengissä. Sitten silloin tehtiin Tiina ja Maijan kanssa yksipyöräsiä monta vuotta. 10 vuotta meni siinä 18-vuotiaana, sitten mulla jäi sirkus taka-alalle. Ja sitten nyt Venlan kanssa aloitettiin pari vuotta sitten perhesirkuksessa ja siitä se ajatus sitten taas lähti ja ilma-akrobatias sitten aloitin aikuispuolella. Liina taas rakas. Ja nyt itse asiassa vertikaaliköysi on kutsunut tässä viime aikoina, että sillä jos saisi jotain opittua, niin olisi kiva. No kyllä mä tykkään. Ei oo mitenkään silleen niinku, mä oon jonkun verran soita ja laulan myöskin, niin se on mulle sellaista niinku, se on vähän niinku itsensä ylittämistä kanssa, että mä tykkään sellaista pienestä paineesta, ettei kaikki on niinku ihan selvää. Mm. Ja että mä osaisin kaikki, että mä tykkään siitä, että on haavoittuva ja sit mä ajattelen myös, silloin myös löytää itsestään niinku enemmän. Et kun sä et oo ihan niinku parhaimmillaan, tai siis niin hyvä kuin siinä hetkessä olet. Mm. Tai ei ole niin sellaisella varmalla maaperällä vähän ei silleen. Ole, ei ole, se on niinku, se on haaste. Niin, silloin nuorempana esiintyminen sujui hirveän hyvin, silloin kun esiinnyttiin paljon pyörillä. Ja sitten teiniässä jossain kohtaa alkoi jännittää esiintyminen aivan kamalasti. Ja se oli kyllä jo sit tosi pelottavaa jossain kohtaa. Mä luulen, että se oli osa syy, että minkä takia sirkus jäikin. Et kun se oli jotenkin jo... Se stressasi tosi paljon. Ja mut nyt sitten taas lavalla on ollut tosi kivaa. Se ei tuntunutkaan niin pahalta, se lavalle meno enää aikuisena, kun sinne uskalsi vaan. Se on tosi kivaa. No kokemus. Siis joka kerta jännittää ehkä vähän vähemmän ja vaikka jännittääkin paljon, niin se, että vaan menee sinne ja tekee, niin sit se rupee sit pikkuhiljaa rullaa ja en mä vaan panikoin sen takana. En mä tiedä, mä kelaan sitä numeroa läpi vaan, sitähän mä teen. Se, elää sitä vaan niin koko ajan sitä tilannetta ja sitten siihen hetkeen, että se on ohi se esitys ja pääsee ojentaa ja se on siinä. Kaikki laulut mulla pyörii päässä ja niitä sitten lauluja ja semmosia, mitä vaan koittaa saada sitä ajatusta jotenkin kasaan. Ja rauhoiteltuu vaan itteensä, että hei, ei hätää, että sitten se menee. Ja menee. Sä oot kokenut kuitenkin sen nyt niin palkitsevaksi, että sä oot niinku sitten halunnut sitä tehdä. Koska siitä tulee, on se adrenaliini-ryöppi, mikä siitä tulee sen jälkeen. Niin. Ja se kaikki mikä sieltä, just se, kun sä oot saanut sen esityksen purkkiin, niin se fiilis on niin koukuttava. No meidän perheen sirkusvuosi. Niin, Veikka ja Hilla kävi sen ensimmäisen, niin sen syyskauden yhdessä siellä lauantain. Safiireissa. Ja sit Hilla siirtyi ilmaan. Kevätkaudeksi ja Veikka lopetti. Ja sitten kysyttiin Venlalta, että kumpi menee esitykseen. Niin Venla valitsi, että Hisi. Ja sitten mä rupesin käymään siellä enemmän. Lapset on tanssinut tämän vuoden.
paitsi Venla. Venla ei vielä, Venla on vielä liian pieni. Hilla jatkaa baletissa kans nyt ensi vuoden sitten Sirkuksen ohessa. Veikka pelailee jalkapalloa. Aloitti just. Mm. Jaska pelaa sählyy. Joo, sählybändiä. Mä käyn Sirkuksessa ja juoksen. Sitähän se. Harrastuksia on just joka illalle jollekin, että aina kuskataan jotain jonnekin treeniin. No itse asiassa joo, oli. Oli se yllätys. Kyllä rupesi kuumottaa siinä kohtaa, kun sä rupesit selostaa, että mitä tässä on tapahtunut tämän vuoden aikana. Sitten rupesi miettimään, että hetkinen! Sopisi se meidänkin perheelle. Niin, että olihan tässä vissiin tuota pikkareita ja muutakin. Ja mitäs kaikkea ollaankaan tehty. Ja tuota, joo, tuli yllätyksenä ja kyllä tärisytti. Hieno kunnia. Aika siisti. Oli tosi siisti. Niin. Joo. Mut joo. Ollaan sitä aika tiiviisti Sirkuksen parissa koko vuosi vietetty. Niin, sitä ollaan joo. Ja hienoa joustoa ollut sit just niinku siihen, kun ajattelee tätä vuotta, niin kun oli pikkariprojekti sitten mulla siinä syksyllä, niin oli vaatihan se niinku perheeltäkin aika paljon, et kun äiti oli jatkuvasti kaikki lauantai-illa treenaamassa ja maanantai-illa treenaamassa ja plus sitten näytökset ja kaikki muut, niin vaatteiden vääntämiset ja mitä kaikkea siinä on ollut. Niin kiva, että koko perhe on ollut sitä mieltä, että Sirkus on semmoinen, mihin kannattaa satsata myös aikuisten osalta, että pääsee tekemään. Mm. Mm. Joo, on se tärkeää arjessa, että kumpikin osapuoli, niin kuin sanotaan vanhemmista, niin kuin pääsee tekemään harrastuksia. Ei siitä mitään tule, että yksi kököttäisi vaan sisältä. Niin. Että molempi on saanut mennä. Et se on hyvä. Tasapaino säilyy. Mm. Niin, pikkareista jäi kyllä tosi hyvä fiilis. Se oli tosi kiva projekti. Ai mistä pikkareista? No siitä pikkujoulusousta, minkä äiti älä teki. Rikos. Äiti teki Tiinan ja kaikkien sirkuskavereiden kanssa. Oli intensiivistä. Tosi paljon koko syksy meni kyllä siinä koreografiat mielessä ja aina kun ajoin johonkin joka suuntaan, niin soi numeroiden biisit vaan autossa ja käytiin mielikuvaharjoitteluun läpi. Ja semmoinen tosi, tosi intensiivinen projekti, mutta siitä sai kyllä niin paljon. Se oli jotenkin niin, niin siistiä yhdessä tekemistä sen 90 hengen kanssa, mitä meitä oli siinä mukana siinä hommassa. Että niin, meillähän on tää pihamaasto tällainen. Täällä on isoja kiviä ja sisällä on kaikki renkaat ja köydet ja parvet. Ja kyllä meillä muksut saa niinku tehdä kaiken näköisiä temppuja, kunhan henki lähe, että täytyy välillä käydä elvyttämässä, jos jotain tapahtuu. ei ole mitään isompaa. Välillä vähän päät kolisee ja muuta, mutta ei ole mitään ihmeitä tapahtunut. Kyllä mä niin kuin näen, että tää on luova ympäristö, niin täällä tää myös sallii ja pyytää ihmistä tekemään temppuja. Että se on niin kuin lifestyle oikeastaan meillä. Niin, koko perheellä. Liikutaan niin. Paljon. Tehdään erilaisia juttuja. Mm. Kohta lähdetään uimaan. Hauskaa kesää!